Ajomatkamme alussa aurinko paistoi kirkkaasti Münchenin yllä ja ilma ympärillämme tulvehti alkukesän kepeää riemua. Juuri kun olimme lähdössä liikkeelle, herra Delbrück, majapaikkani johtaja, tuli avopäin alas vaunuille ja toivotettua minulle hyvää ajomatkaa, hän jätti vielä kätensä vaunujen oven kahvalle ja huomautti ajurille, muista palata pimeän tuloon mennessä. Taivas näyttää kyllä kirkkaalta, mutta pohjoistuulessa tuntuu kylmä väre. Se voi kertoa lähestyvästä myrskystä. Mutta no, minä olen varma, ettet viivy myöhään. Hän hymyili ja lisäsi sitten, sillä tiedäthän sinä, mikä yö tänään on. Johan vastasi painokkaasti, jaa, mein herr, ja kosketti hattuaan. Ja niin me lähdimme nopeasti liikkeelle. Kun olimme päässeet kaupungin ulkopuolelle, viittasin häntä pysähtymään ja kysyin, kerrohan minulle Johan, mikä yö tänään oikein on. Hän teki ristinmerkin ja vastasi lakonisesti, Valpurin yö. Sitten hän veti esiin kellonsa, turnipsin kokoisen vanhanaikaisen saksalaisen hopeavehkeen, katsoi sitä kulmat kurtussa ja kohautti harteitaan hieman kärsimättömän oloisesti. Ymmärsin, että tämä oli hänen tapansa osoittaa kunnioittavasti mieltään tarpeetonta viivytystä vastaan, joten nojauduin takaisin paikalleni vaunuihin ja viittasin häntä vain jatkamaan. Hän lähti ajamaan ripeästi, kuin korvatakseen hukatun ajan. Välillä hevoset mielestäni heittivät päätään pystyyn ja haistelivat ilmaa epäluuloisina. Katselin silloin ympärilleni levottomana. Tie näytti varsin karulta, sillä kuljimme eräänlaisen korkean tuulten tuivertaman ylängön poikki. Matkan varrella näin toisen tien, joka vaikutti harvoin käytetyltä ja näkyi laskeutuvan pieneen polveilevaan laaksoon. Se näytti kovin kutsuvalta, joten silläkin uhalla, että saisin hänet harmistumaan, huusin kehottaakseni Johania pysähtymään, ja kun hän oli seisauttanut vaunut, kerroin hänelle, että haluaisin ajaa alas tuota tietä. Hän esitti kaikenlaisia verukkeita ja teki puhuessaan tavan takaa ristimerkin. Hänen käytöksensä herätti uteliaisuuteni, joten aloin kysellä, mistä se johtui. Hän vastasi puolustelevaan sävyyn ja katsoi vähän väliä mielenosoituksellisesti kelloaan. Lopulta sanoin, Johan hyvä, minä tahdon kulkea tätä tietä. En pyydä sinua tulemaan mukaani vasten tahtoasi. Kerro minulle kuitenkin, miksi et tahdon lähteä sille. Siinä kaikki, mitä minä sinulta pyydän. Silloin hän näytti suorastaan heittäytyvän alas kuskipukilta. Niin nopeasti hän ennätti maahan. Hän ojensi kätensä vetoavasti minua kohti ja pyysi hartaasti, etten lähtisi tuolle tielle. Hänen saksansa sekoittui juuri sen verran englantia, että kykenin ymmärtämään hänen puheensa ydinajatuksen. Hän tuntui olevan koko ajan juuri kertomaisillaan minulle jotain. Jotain, minkä ajatteleminenkin ilmiselvästi pelotti häntä. Joka kerta hän kuitenkin perääntyi, teki ristimerkin ja sanoi, Valpurin yö. Koetin saada hänet järkiinsä, mutta oli vaikea väitellä hänen kanssaan, kun en osannut hänen kieltään. Sitten hevoset alkoivat haistella ilmaa levottomasti. Se sai hänet kalpenemaan ja vilkuiltuaan pelästyneesti ympärilleen, hän äkkiä hypähti eteenpäin, otti hevosten suitsista kiinni ja talutti ne edemmäs. Seurasin ja kysyin, miksi hän teki niin. Vastaukseksi hän teki ristinmerkin, osoitti kohtaa, jossa olimme seisseet, kääntäen samalla vaunujaan toisen tien suuntaan, ja sanoi ensin saksaksi, sitten englanniksi, haudattu mies, mies kuka itsen tappaa. Muistin vanhan tavan haudata itsemurhaajat tienristeyksiin. Ymmärrän, itsemurha, kuinka kiinnostavaa. Mutta kuolemaksenikaan en kyennyt käsittämään, miksi hevoset olivat pelästyneet. Meidän siinä puhuessamme kuului yhtäkkiä ulvahdusta tai haukahdusta muistuttava ääni. Se kantautui kaukaa, mutta hevoset tulivat hyvin rauhattomiksi ja tarvittiin kaikki Johanin huomio niiden tyynnyttämiseen. Hän oli kalpea ja sanoi, se kuulostaa susi, mutta sudet täällä nykyään ei ole. Ei kai. Eikö siitä ole kauan, kun sudet liikkuivat näin lähellä kaupunkia? Kauan, hän vastasi. Kevät ja kesä. Mutta kun lunta, sudet on ollut täällä ei niin kauan. Hänen taputellessaan ja rauhoitellessaan hevosia taivaan poikki kulki kiivasta vauhtia tummia pilviä.
Aurinko peittyi näkyvistä ja kylmä tuulenhenkäys tuntui pyyhältävän ohitsemme. Se oli kuitenkin vain henkäys ja pikemminkin vasta varoitus kuin todenteolla alkanut puhuri, sillä pian aurinko tuli taas kirkkaana esiin. Johan varjosti silmiään kädellään ja katsoi horisonttiin. Lumimyrsky. Hän tulee ennen pitkä aika. Sitten hän katsoi taas kelloaan ja valjaista tiukasti kiinni pidellen, sillä hevoset polkivat yhä maata levottomasti ja korskuivat. Hän kiipesi kuskipukilleen, kuin olisi koittanut jälleen aika jatkaa matkaamme. Tunsin hentoista vastustushalua, enkä noussut heti vaunuihin. Kerro minulle, minne tuo tie vie, sanoin ja osoitin alaspäin. Taas hän teki ristinmerkin ja mutisi rukouksen ennen kuin vastasi. Se on epäpyhä. Mikä on epäpyhä? Kylä. Siellä siis on kylä. Ei. Kukaan ei asu siellä monta sataa vuotta. Mutta sinähän sanoit, että siellä on kylä. Siellä oli. Missä se nyt on? Silloin hän puhkesi kertomaan pitkää tarinaa, sekoittaen saksaa ja englantia koko ajan niin, etten kyennyt aivan tarkalleen ymmärtämään, mitä hän sanoi. Mutta sain kuitenkin selville, että kauan, satoja vuosia sitten, ihmisiä oli kuollut siellä ja heidät oli laskettu hautoihinsa. Mutta sitten maan alta kuultiin ääniä ja kun haudat aukaistiin, niistä löytyikin ihmisiä, jotka olivat yhtä ruusuisia kuin elävät. Ja heidän suunsa olivat verestä punaiset. Ja niin pelastaakseen henkensä, aivan ja sielunsa, ja tässä hän teki ristimerkin, jäljelle jääneet pakenivat kylästä pois, lähtivät sellaisiin paikkoihin, joissa elävät elivät ja kuolleet olivat kuolleita, eivätkä jotain. Hän ei selvästikään uskaltanut lausua viimeistä sanaa ääneen. Mitä pidemmälle tarina eteni, sitä enemmän hän kiihtyi. Vaikutti siltä, kuin hänen mielikuvituksensa olisi saanut hänestä yhä tiukemman otteen, ja lopulta hän oli tykkänään kauhun vallassa. Valkeakasvoinen, hikoileva ja tärisevä, ja hän vilkuili ympärilleen aivan kuin olisi odottanut, että jokin kaamea henkiolento voisi minä hetkenä hyvänsä ilmestyä siihen kirkkaassa auringonpaisteessa kylpevälle avoimelle tasangolle. Lopulta hän epätoivon vallassa huudahti, "Valpurin yö." Hän osoitti vaunuja, jotta nousisin niihin. Tämä sai englantilaisen vereni kuohahtamaan, joten vakaasti aloillani seisoen sanoin, Johan, sinua pelottaa. Sinua pelottaa. Mene kotiin, minä palaan yksin. Kävely tekee minulle vain hyvää. Mene kotiin, Johan. Valpurin yö ei koske englantilaisia. Kotiin. Johan kohotti käsiään lannistuneena. Käänsi sitten hevosensa Müncheniä kohti. Katsoin hänen jälkeensä. Jonkin aikaa hän eteni hitaasti. Sitten näin, kuinka kaukaa kukkulan harjan takaa tuli esiin pitkä ja laiha mies. Kun hän lähestyi hevosia, ne alkoivat hyppiä ja potkia hillittömästi. Ja sitten hirnua kauhusta. Johan ei kyennyt pitelemään niitä. Ne ampaisivat tietä pitkin eteenpäin ja juoksivat hulluina pois. Seurasin niitä katsellani niin kauan kuin saatoin, ja koetin sitten saada muukalaisen silmiini. Havaitsin kuitenkin, että hänkin oli kadonnut. Thank you.
Kevein sydämin käännyin kulkemaan sivutietä kohti sitä hiljalleen syvenevää laaksoa, jonne Johan oli kieltäytynyt menemästä. En kyennyt havaitsemaan pienintäkään syytä, mikä olisi oikeuttanut hänen vastalauseensa. Ja niinpä minä marssin muutaman tunnin ajan ajattelematta kulunutta aikaa tai kulkemaani matkaa ja näkemättä ainuttakaan ihmistä tai taloa. Alue oli tosiaan äärimmäisen asumatonta. En kuitenkaan tajunnut, kuinka kummallista se oli ennen kuin eräästä tienmutkasta kääntyessäni kohtasin harvan metsäkaistaleen. Silloin huomasin, että seudun tavaton autius oli pikkuhiljaa ja tiedostamattani vaikuttanut mielialaani. Istuuduin levähtääkseni ja aloin katsella ympärilleni. Tajusin, että ilma oli viilentynyt huomattavasti siitä, kun lähdin kävelemään. Minut tuntui ympäröivän jonkinlainen huokaava ääni, ja silloin tällöin korkealta yläpuoleltani kuului vaimeaa jyrinää. Katsahtaessani ylöspäin huomasin, että taivaan poikki kiisi hyvin korkealla suuria paksuja pilviä. Ne liikkuivat pohjoisesta etelään. Korkeissa ilman kerroksissa näkyi merkkejä tuloillaan olevasta myrskystä. Seutu, jonka halki kulin, oli nyt paljon maalauksellisempaa kuin aiemmalla tiellä. Näkyvillä ei ollut mitään erityisen silmiinpistävää, mutta joka puolella ympärilläni oli tenhoavaa kauneutta. En juurikaan kiinnittänyt huomiota ajan kulkuun, ja vasta kun syvenevä iltahämärä lopulta kiinnitti huomioni, aloin miettiä, kuinka löytäisin takaisin kotiin. Päivän kirkkaus oli mennyttä. Ilma oli kylmä ja pilvet keräytyivät ylleni yhä paksumpina. Niitä säästi eräänlainen kaukainen kumiseva ääni, jonka läpi tuntui joskus tunkeutuvan tuo salaperäinen huuto, jonka ajuri oli väittänyt olevan sudesta lähtöisin. Epäröin hetken. Olin kuitenkin sanonut, että haluaisin nähdä hylätyn kylän, joten päätin jatkaa matkaani. Tulin pian leveälle kaistaleelle avointa maaseutua, joka oli joka puolelta kukkuloiden ympäröimä. Niiden rinteitä peittävät puut levittäytyivät alas tasangolle täplittäen rykelminä siellä täällä näkyviä mäkiä ja notkoja. Seurasin katseellani tien mutkittelua ja näin sen kaartuvan lähelle yhtä erityisen tiheää puurykelmää ja katoavan sen taa. Siinä seistessäni ilmassa tuntui kylmä puuska ja alkoi sataa lunta. Ajattelin kolkon maaseudun halki kulkemiani maileja ja kiirehdin sitten eteenpäin etsiäkseni suojaa edessä olevasta metsiköstä. Taivas tummeni ja tummeni ja yhä tiuhempaan ja raskaampana putosi lumi, kunnes maan edessäni ja ympärilläni peitti kimmeltävä valkea matto, jonka ääret katosivat utuiseen hämärään. Tie oli tällä kohden karkeatekoinen, eivätkä sen reunat erottuneet tasaisella maalla yhtä selvästi kuin kallioiden välissä. Ja hetken päästä huomasinkin, että minun oli täytynyt harhautua siltä, sillä jalkojeni alta puuttui kova alusta ja ne upposivat ruohoon ja sammaleeseen. Sitten tuuli voimistui. Se puhalsi jatkuvasti kiihtyen, kunnes minun oli pakko juosta sen viemänä. Ilma muuttui jäätäväksi, ja vaikka liikuin ripeästi, aloin kärsiä kylmyydestä. Pyry oli niin sankkaa ja lumi viuhui ympärilläni niin kiivaina pyörteinä, että tuskin kykenin pitämään silmäni auki. Silloin tällöin taivaan repi rikki kirkas salama, ja leimahdusten aikana saatoin nähdä edessäni puita. Olin pian niiden luona. Ja puiden suojan suhteellisessa hiljaisuudessa saatoin kuulla, kuinka tuuli kohisi vauhdilla korkealla yläpuolellani. Myrskyn mustuus suli yön pimeyteen. Hiljalleen rajuilma tuntui kuitenkin laantuvan. Se puhalsi enää vain hurjina tuulahduksina. Mutta puuskien aikana kuulosti siltä, kuin suden outoa ääntä olisi toistanut moni samankaltainen ääni ympärilläni. Kiiltävän pilvimassan alta pilkahti muutamaan otteeseen yksinäinen kuunsäde, joka valaisi avoimen maaston ja paljasti minulle, että olin sankan sypressi- ja marjakuusitiheikön reunalla. Koska lumentulo oli lakannut, kävelin pois sen suojasta ja aloin tutkia ympäristöäni tarkemmin. Olin ohittanut monta vanhaa rauniota ja arvelin, että niiden joukossa saattaisi olla vielä joku melko pystyssä seisova talo, johon voisin mennä pitämään myrskyä vähäksi aikaa. Kiertäessäni metsikön reunaa huomasin, että sitä ympäröi matala muuri, ja kun seurasin sitä, löysin siitä pian aukon.
Sillä kohtaa sypressit muodostivat kujan, joka johti ylös kohti jonkinlaista neliskulmaista rakennelmaa. Mutta juuri kun olin saanut sen silmiini, kiitävät pilvet pimensivät taas kuun ja niin kuljin kujaa ylös pimeässä. Tuulen oli täytynyt muuttua kylmemmäksi, sillä kävellessäni tunsin vilunväreitä. Edessäpäin oli kuitenkin toivoa suojasta ja niin jatkoin sokeasti hapuilevaa kulkuani. Pysähdyin, sillä äkkiä oli hiljaista. Myrsky oli laantunut, ja ehkä luonnon hiljaisuuteen mukautuen sydämenikin tuntui lakkaavan lyömästä. Mutta sitä kesti vain hetken, sillä äkkiä kuun valo tunkeutui pilvien lomitse, ja paljasti, että seisoin hautausmaalla. Ja että edessäni oleva neliskulmainen esine oli suuri ja massiivinen marmorihauta, yhtä valkea kuin sen yllä lepäävä ja sitä joka puolelta ympäröivä lumi. Kuunvalon myötä myrsky kohahti taas kiivaasti, ja tuulta tuntui seuraavan pitkä, matala ulvonta, kuin monen koiran tai suden ääni. Pelonsekainen järkytys valtasi minut, ja tunsin kylmyyden puistattavan ruumistani ja tunkeutuvan lopulta sydämeeni saakka. Kuunvalo tulvi yhä marmorihaudan ylle, ja myrsky antoi merkkejä uudelleen voimistumisesta, aivan kuin se olisi ollut palaamassa takaisin omia jalanjälkiään. Jonkinlaisen oudon lumouksen ajamana lähestyin hautaa nähdäkseni, mikä se oli ja miksi tuollainen holvi seisoi yksin tuollaisessa paikassa. Kävelin sen ympäri ja doorilaisen oven yltä luin saksankielisen kirjoituksen. Kreiviter Dollingen Kratzista, Styriasta, etsi kuolemaa ja löysi, 1801. Haudan huipulla. Nähtävästi kiinteän marmorin läpi syöstynä, sillä rakennelma koostui muutamasta suunnattomasta kivenlohkareesta, seisoi suuri rautapiikki tai seiväs. Holvin taakse kiertäessäni näin, että sinne oli kaiverrettu suurilla venäläisillä kirjaimilla, kuollut kulkee keveästi. Koko tilanteessa oli jotain niin outoa ja selittämätöntä, että se sai minut järkyttymään ja teki oloni kovin voimattomaksi. Aloin ensi kertaa toivoa, että olisin seurannut Johanin neuvoa. Silloin, näissä salaperäisissä olosuhteissa ja kauhean tyrmistyksen saattelemana minuun iski ajatus, oli Valpurin yö. Valpurin yö, jolloin miljoonat ihmiset uskoivat paholaisin olevan liikkeellä. Jolloin haudat avautuivat ja kuolleet astuivat esiin. Jolloin kaikki pahat olennot niin maan päällä kuin ilmassakin riehuivat valtoimenaan. Juuri tätä paikkaa ajuri oli erityisesti kaihtanut. Tämä oli se vuosisatojen takainen autioitunut kylä. Juuri täällä itsemurhaaja lepäsi. Ja täällä minä olin yksin. Rohkeuteni menettäneenä, lumivaipan peitossa kylmästä hytisten, ja ylleni oli nousemassa raivokas myrsky. Tarvitsin kaiken filosofiani, kaiken sen uskonnon, joka minulle oli opetettu, kaiken rohkeuteni, etten romahtanut pelon alla. Ja nyt päälläni puhkesi täysi hirmumyrsky. Maatähdissä, kun tuhannet hevoset olisivat hylistäneet sen poikkiin. Eikä myrsky tällä kertaa kantanutkaan jäisellä siivellä lunta, vaan suuria rakenteita, jotka iskettivät alas niin väkivaltaisesti. Rakenteita, jotka löivät alas niin lehmät kuin oksakin, ja tekivät sypressin suojasta yhtä turhan kuin jos niiden ruuat olisivat olleet oljenkorsia.
Olin ensin kiirehtynyt lähimmän puun luo, mutta pian minun oli pakko jättää se ja hakeutua siihen ainoaan paikkaan, joka tuntui tarjoavan suojaa, marmorihaudan syvään doorilaiseen oviaukkoon. Kyyristellessäni siinä massiivista pronssiovea vasten olin edes jossain määrin suojassa piiskaavilta rakeilta, sillä nyt ne iskeytyivät minun vain kimmotessaan maasta ja marmoriseinistä. Nojautuessani ovea vasten se liikahti aavistuksen verran ja avautui sisälle. Tuossa armottomassa myrskyssä jopa haudan suoma suoja oli tervetullut. Olin juuri astumassa sisään, kun monihaaraisen salan leimahdus valaisi koko taivaan kannen. Siinä silmänräpäyksessä näin haudan pimeydessä kauniin naisen, jonka posket olivat pyöreät ja huulet punaiset, ja joka näytti nukkuvan kivipaarin päällä. Mutta juuri kun ukkonen jyrähti ylläni, oli kuin jättiläisen käsi olisi tarttunut minuun ja paiskannut ulos myrskyyn. Kaikki tapahtui niin nopeasti, että ennen kuin kykenin edes tajuamaan niin henkistä kuin fyysistäkin järkytystäni, rakeet iskivät minut maahan. Samalla minut valtasi outo ja vahva tunne, etten ollut yksin. Katsoin kohti hautaa. Silloin tuli toinen sopaiseva leiskaus, ja se näytti lyövän haudan huipulla olevan rautapiikkiin ja virtaavan sen läpi maahan, räjäyttäen ja murentaen marmorin kuin tulen leimahduksessa. Vainaja nousi hetkeksi kuolinkamppailuun tulen ahmiessa häntä, ja hänen katkera tuskan kirkaisunsa hukkui ukkosen jyrähdykseen. Viimeinen asia, jonka kuulin, oli tämä kauhea äänten kuoro, sillä taas jokin jättiläisvoima tarttui minuun ja minut raahattiin pois rakeiden hakatessa ruumistani ja ilman kaikuessa ympärilläni susien ulvonnasta. Viimeinen muistikuvani on epämääräinen, valkea, liikkuva massa. Oli kuin lakanoihin käärittyjen kuolleiden aaveet olisivat purkautuneet kaikista ympärilläni olevista haudoista ja lähestyisivät nyt minua, halki hakkaavien rakeiden valkean verhon. Pikkuhiljaa aloin epämääräisesti aistia jotain. Sitten tunsin kaamea uupumusta. Vähän aikaan en muistanut mitään, mutta hitaasti palasin tajuihin. Kipu suorastaan raastoi jalkojani, mutta en kuitenkaan kyennyt liikuttamaan niitä. Ne tuntuivat puutuneen. Jäinen tunne ulottui niskastani koko matkan alas selkärankaani, ja jalkaterieni lailla myös korvani olivat kuin kuolleet ja silti piinassa. Rinnassani oli kuitenkin lämpöä, joka kaikkeen muuhun verrattuna tuntui suloiselta. Se oli painajainen, fyysinen painajainen, jos sellaista ilmausta voi käyttää. Sillä raskas paino rintakehäni päällä teki hengittämisestä vaikeaa. Tämä puolittaisen horteen tila tuntui jatkuvan pitkään, ja kun se haipui pois, minun on täytynyt nukahtaa tai pyörtyä. Sitten tunsin kuvotusta, kuin merisairauden alussa, ja villiä halua vapautua jostakin. En tiennyt mistä. Huimaava hiljaisuus ympäröi minut, kuin koko maailma olisi ollut unessa tai kuollut. Sen rikkoi vain jonkin lähelläni olevan eläimen matala läähätys. Tunsin jotain lämmintä ja karheaa kurkullani. Ja sitten lopulta käsitin kauhean totuuden, joka karmi minua aina sydänjuuria myöten ja sai vereni kohisemaan aivojeni läpi. Jokin suuri eläin nukasi päälläni ja nuoli kurkkuani. Pelkäsin liikahtaakaan.
sillä vaistoni käskivät minun maata hiljaa. Peto tuntui kuitenkin tajuavan, että jokin minussa oli muuttunut, sillä se kohotti päänsä. Silmäripsieni lomasta näin ylläni kaksi valtavaa liekehtivää silmää, jotka kuuluivat jättiläismäiselle sudelle. Sen terävät valkeat hampaat kiiltelivät ammollaan olevassa punaisessa suussa, ja saatoin tuntea sen kuuman hengityksen hurjana ja karvaana ylläni. Kuin hyvin kaukaa kuulin ääniä. Varovaisesti nostin päätäni ja katsoin siihen suuntaan, mistä ääni kuului, mutta hautausmaan muuri esti minua näkemästä mitään. Susi jatkoi yhä outoa ulvahteluaan, ja punainen kajastus alkoi liikkua sypressilehdon ympärillä, kuin muurin viertä seuraten. Ihmisäänten lähestyessä susi ulvoi taajempaan ja kovempaa. Pelkäsin äänähtää tai liikahtaakaan. Punainen kajo tuli yhä lähemmäs yli pimeyteen ympärilläni ulottuvan valkeuden. Sitten aivan äkkiä puiden takaa ilmestyi täyttä ravia, komppanian ratsumiehiä soihtuja käsissään. Susi nousi rinnaltani ja suuntasi hautausmaalle. Näin yhden ratsumiehistä nostavan karbiininsa ja tähtäävän. Hänen toverinsa tönäisi aseen ylös ja kuulin kuulan viuhuvan pääni yli. Mies oli selvästikin erehtynyt luulemaan minua maassa makaavaksi sudeksi. Toinen suuntasi aseensa kohti poispäin hiipivää eläintä ja seurasi toinen laukaus. Sitten koko joukko laukkasi eteenpäin, jotkut minua kohti, toiset seuraten sutta sen kadotessa lumen verhoamien sypressien sekaan. Heidän lähestyessään koetin liikkua, mutta vaikka kykenin näkemään ja kuulemaan kaiken, mitä ympärilläni tapahtui, olin voimaton. Kaksi tai kolme sotilasta hyppäsi hevostensa selästä ja polvistui viereeni. Yksi heistä nosti päätäni ja pani kätensä sydämelleni. Hyviä uutisia, toverit. Hänen sydämensä lyö yhä. Sitten kurkkuuni kaadettiin brändiä. Se pani minuun eloa ja kykenin aukaisemaan silmäni kokonaan ja katsomaan ympärilleni. Puiden lomassa liikkui valoja ja varjoja ja kuulin miesten huutelevan toisilleen. He kokoontuivat yhteen säikähtäneesti huudahdellen ja valot vain välkkyivät, kun he kiirehtivät suinpäin ulos hautausmaalta kuin riivattuina. Kun etumaiset tulivat lähellemme, kysyivät ympärilläni olevat heiltä innokkaasti. No löysittekö sen? Ei, ei. Lähdetään nopeasti pois. Nopeasti. Tässä paikassa ei sovi viipyä. Kaikista mahdollisista öistä, ei varsinkaan tänä yönä. Mikä se oli? Susi. Mutta ei kuitenkaan susi. Särkyneellä marmorilla oli verta. Salama ei mitenkään ole voinut aiheuttaa sitä. Ja entä hän? Onko hän turvassa? Katsokaa hänen kurkkuaan. Susi on maannut hänen päällään ja pitänyt hänen verensä lämpimänä. Mitä tämä kaikki oikein merkitsee? Emme olisi koskaan löytäneet häntä, jos susi ei olisi ulvonut. Jättäkäämme tämä kirottu paikka. Upseeri kohotti minut istumaan ja antoi määräyksensä. Sitten miehet nostivat minut hevosen selkään. Hän ponahti satulaan taakseni, otti minut käsivarsilleen, antoi käskyn lähteä liikkeelle ja niin me jätimme sypressit taaksemme ja ratsastimme pois. Kieleni kieltäytyi vielä toimestaan ja olin pakostakin vaiti. Minun on täytynyt nukahtaa, sillä seuraava muistikuvani on, että huomasin seisovani kahden sotilaan kannatellessa minua välissään. Oli lähes täysi päivä, ja pohjoisessa auringonsäteiden punainen hehku heijastui kuin veripolkuna yli lumisen lakeuden. Upseeri puhui paraikaa miehille ja käski heidän olla sanomatta kaikesta näkemästään mitään muuta kuin että he olivat löytäneet tuntemattoman englantilaisen suuren koiran vartioimana. Koiran? Se ei ollut mikään koira. Luulisin tunnistavani suden, kun näen sellaisen. Nuori upseeri vastasi rauhallisesti. Minä sanoin koiran. Koiran? Katsokaa hänen kurkkuaan. Onko tuo koiran työtä, herra? Vaistomaisesti nostin käden kurkulleni ja koskettaessani sitä. Suljen ovet, vedän verhot ja piiloudun. Kuulin jonkun liikkuvan jossakin ulkopuolella. Kuolema ei voi meitä erottaa. Mutta kuolema hiippailee sisään läpi avaimen reikien.
Hän on ovella ja hän tietää, mitä on lattialaudan alla. Kuolema tulee juhlimaan kuin ahnen nälkäinen peto. Hänellä on turvonneet kasvot. Raajat ovat pitkät ja jäykät. Silmät ovat mustat kuopat, joissa olen ollut. Hänen hiuksensa ovat pitkät ja mudalta haisevat. Hän vastasi suudelmaani mädällä kielellä. Hänen vartalonsa on kylmä, mutta hän kuumentaa itsensä minulla. Jatkan hänessä, kunnes luuydin kuivuu luistani. Hän haluaa kaiken.